Ein Moment. Keine Katastrophe. Tänne puolelle. Sinne puolelle. Nyt tulee aivan fanaattisen hyvä juttu. Ei uskois, että ihmiskäsi ja niin edespäin. No mitä ihmismieli saa? Nyt ei voi kato enää sanoa loppuun saakka, kun tää kameramies sinne tallentuu ääni kanssa. Olisikohan se kuultaas näin, että se laittaisi tänne näin. Injektio ja erektio. Leikkaus. Joo. Protestoin jyrkästi. Se on väärin kyllä, joo. Äläpä niin mieltä leikkaa tuota. Niin, ettei näe sitten palamaan. Niin. Joo. No ehkä se menee tuossa sivussa. Mitä helppoa? Siitä erityisesti joo. On niin kyllä, ettei kuulla tehdä mitään. Siinä se on ääntä. Joo, lärkkiä tuohon ja risiivirantiin. Joo, on. Se on niin kuin hintansa. Hintansa tiekkäneitä sitten. Joo, tämä tästä kuulee ja 10 astetta 11 voi olla, että ehkä tämä vähän tästä lämpenee. Vettä ei ole nyt tänään. Onko se separi? Kato, että se on se. Tähän tämä perikirja, se on se. Ei istu. Vähän se niin joustaa kuitenkin siellä. Se on. Tämä. Se onko se separi? Tämä. Se on yksi. Joka on niin. Se on jaska. Kiitos, hei hei. Täällä on Oho Ykkönen Tauna, eli kautta Säpäri. Oliko muita? Otto Kiideon 5 Aanne kautta Sakari. Otto Kiideon 5 Aarne kautta Sakari, oliko näin? Kyllä, kuulit ihan oikein. Otto Kiideon 5 Aarne kautta Sakari tässä äänessä täältä Miehikkälän Salpalinja museolta. Eli Haminan radioamatöörit siis tällaisella kutsulla. Otahan sinne. Okei, selvä juttu. Nimi on Jaska ja UTH Taivassalo ja Taivassalo. Jaska ja Taivassalo. Se kutsuu vaan, se nyt se kuuntelee. Otto Kiideon 5 Aarne kautta Sakari. Joo, oho, 3 Matti Yrjö kautta Sakari. Tässä Otto Kiideon 5 Aarne kautta Sakari. Joo, selvä. Oho, 3 Matti Yrjö kautta Sakari. Kiitokset vaan yhteydestä jaetaan. Tällainen on tämä setappi tällä kertaa. Voitko vielä toistaa tämän nimesi, niin saadaan sen nyt ihan varmasti sitten tuonne logiin oikein. Oho, 8 Ville Quintus tässä. Otto Kiideon 5 Aarne kautta Sakari. Niin, Suomen Otto sinne kehittyy. Mukinen Otto täällä Suomelle. Mun on teille Mirttu. Tervetuloa. Missä se on se yksi alukka? Pannaan se siihen väliin, niin sehän on kuusi. Tää on erittäin näkökulma. Mitos siinä? Tossa. Ja me nää mitään. Sitten nää piuhathan saa. Minäpä siirrän tämän lähettimen tänne alas. No, mitä riittää, kyllä me jo. Parempi näin. Meitä nyt lähetetään pelkällä vastaanottimella. Moderni. Ei voi muuta kuin, että saadaan tuo saatanan taajuus. No, miten se? Saatanan taajuus pitää saada. Nyt tuli vielä etit vastaanottimen taajuuden samaksi kuin lähettimen taajuuden. Tässähän on sitä varten se otus, millä... No niin. Päässä ei näe kuule mitään. Otin telakan pois, niin voi tässä sitten jalkojen välissä raapukalla. Voidaan tuohon laittaa ihan tuolle, jos haluaisi. Koukku takia just sitä samaa, että käsi on
No niin. Käsi on siellä. Joo. Mitä? On luokin Napoleon kompleksi. Ei näy mitään. Eikö näy? Sun oma kuva. Oma naamani. Ei mitään. Sinne SA oikein vai?